Huomenta, vauva. Hän oli tänään unikeko. Nukuttiko hyvin? Vauva on nyt tällä viikolla 7 viikkoa. Hassuu, miten hän on niin sujuvasti sujahtanut osaksi meidän päivärytmejä, että tähän mennessä unet on mennyt aika kivasti yksi yhteen isompien lasten päivärytmin kanssa. Toki vauva nyt vielä nukkuukin aika paljon, niin on siinä mielessä vielä helppo tapaus, mutta katsotaan, miten ne unet sitten, kun kasvaa ja unen määrä vähän vähenee, niin osuu yhteen. Tämä on niin, tätä meitsi täällä on touhottanut koko aamun ja huomasin just, että on ollut paitakin nurinpäin. Meillä on toi Keriduun kärry ja siihen tää vauvan kaukalo. Mut mä haluaisin tähän lämpöpussin, joten nyt seuraava homma on miettiä, että istuuks tää näihin vöihin. Mulla tuli äsken sellainen ajatus, että vaikka välillä tuntuu, että päivät on aika täynnä tekemistä ja usein jotenkin päässä tuntuu, että on 100 ajatusta, että pitäis sitä ja pitäis tätä ja pitäis. Mutta mä oon onneksi osannut myös hyvin asennoitua siihen, että nyt meillä on pieni vauva, eletään vauva-aikaa, vauvavuotta. Ja siis kotityöt ja kaikki muut, niin ne odottaa kyllä. Ja kyse ei ole siitä, että mitä asioita mun pitäis saada tehtyä, vaan siitä, että mitä mä haluan tehdä ja mitä mä saan tehdä. Koska siis onhan tää ihan todella etuoikeutettu, että mä saan olla lasten kanssa kotona ja lähteä vaikka lenkille tai pyöräilemään tai lasten kanssa ihan mihin vaan, jos mä haluan. Koska toista tällaista ajanjaksoa mun elämässä tuskin enää tulee. Saanko minä sinua auttaa? Tehdäänkö me kakkuja vai? Onko sulla jotkut vesileikit täällä? Pari päivää saatiin jo nauttia niin lämpimistä säistä, että ei tarvinnut tyyli aamulla, kun avata lapsille ovi, niin ne tuli tänne tekemään hiekkakakkuja, ettei tarvinnut pukea, mutta toukokuu ja mulla on kuoritakki ja kevyt toppatakki. Tuli taas vähän viileämmät päivät. Me saatiin pyörälenkki heitettyä. Vauvakin on nukkunut niin tyytyväisenä. Mä en tiedä, onko meillä ollut tiheen imun kausi vai mikä, mutta viimeiset 3 päivää hän on ollut vähän tavallista levottomampi, eikä ole oikein halunnut nukkua muuta kuin sylissä. Paitsi silloin, jos mä en ole kotona. Silloin hän on nukkunut pitkiä unia. Mutta nyt tänään on taas unet maistunut ihan normaalisti, niin ehkä se oli tiheän imun kausi, mikä meni ohi. Mä olin ajatellut, että me mentäis leikkipuistoon ja samalla postiin. Mut isommat lapset menikin nyt pihalle, niillä tuli leikkikaveri, joten mennään sit ehkä vähän myöhemmin. Mulla olisi postissa aika monta pakettia, koska siis mä oon jo vuosia ostanut suurimman osan lasten vaatteista käytettynä. Mä oon tykännyt käydä kirpputoreilla, mutta 4 lapsen kanssa se on vähän haasteellista. Joten minäkin olen hullaantunut Vinteristä. Mä oon ostanut meidän lapsille kesäkenkiä ja kesävaatteita Vinteristä. Ja nehän tulee sitten kaikki omina pieninä paketteinaan, joten niitä pitäisi jonkun mennä hakemaan. Nyt me lähdetään sinne leikkipuistoon ja postiin. Ja ruokaa teillä oli eskarista. Mä sain just vauvan tonne nukkumaan. Musta tuntuu, että tää ilta on sen jälkeen, kun tultiin leikkipuistosta ja syötiin, niin mennyt ihan superäkkiä taas. Ja siis muuten musta tuntuu, että arki lasten kanssa sujuu ihanasti ja kaikki on silleen suht helppoa. Mut nää illat ja nukuttamiset on välillä vähän
mysteeri. Onneksi pääosin naantuin ihan kivasti. Mä oon siis ollut nyt jonkun verran yksin lasten kanssa. Mut vauva nyt on vielä onneksi sen verran pieni, että hän kulkee sit mukana sylissä tai sitterissä, kun mä luen iltasatua ja laitan ihania lapsia sänkyyn. Ja vaikka musta tuntuu, että mulla on hyvin energiaa, niin kyllä iltasin uni tulee hyvin äkkiä. En tiedä, kumpi meistä yleensä nukahtaa aiemmin. Minä vai vauva? Me nukuttiin tänään vähän ekstra pitkään. Ja nyt me ollaan menossa kerhoilemaan. Tiistaisin meillä on kerhopäivä. Ja sen lisäksi meillä on tänään toi meidän Kuopuksen kastekeskustelu. Ainut sellainen pikkujuttu, että mulla ei ole noissa papereissa vieläkään hänelle nimeä. Sitten mentiin. Mä sain just sopivasti treenin tehtyä. Nyt me mennään hakemaan pienempi tyttö kerhosta ja mennään sinne kastekeskusteluun. Musta tuntuu, että nämä ristiäisvalmistelut on nyt tällä kertaa jotenkin vähän toissijaisia. Tai no tietysti ne tulee niin selkärangasta jo. Ja just kurkkasin itse asiassa omasta blogista muistilistaa, että mitä pitää muistaa ristiäisvalmisteluissa. Kummit meillä on. No nyt on nimi ja tää kastekeskustelu. Tarjottavat on suunniteltu. Sitten pitäisi vielä tilata kukat ja vieraskirja ja kakkukoriste. Missä pikkuveli? Vauva. Otetaanko me vauva mukaan? Joo. Tuonne oli pihalla ilmestynyt myös meidän uusi kasvihuone. Meillä on ollut melkoinen kasvimaa-projekti. Mä ehkä näytän sitäkin jossain vaiheessa. Ja nyt meille tulee vihdoin ja viimein oma kasvihuone. Jonkun pitäisi toki vielä tehdä sille perustukset ja kasata se. Mä oon kuullut, että kasvihuoneen kasaamisessa menee aika ja hermot. Että siinä on ainakin 100 ruuvia ja mutteria. Kohta tulee meidän eskarilainenkin kotiin ja sit touhuillaan tässä kotona. Tänään voi olla, että on ihan tällainen kotipäivä, nyt tää loppupäivä. Eskaritaksi tulee! Niin, eskaritaksi tulee. Ei tule ihan vielä. Avata kerralla 100 Vinted-pakettia. Aloitetaan tästä. Tää on vielä vähän rikki. Meillä on tulossa ristiäiset, niin sitä varten ajattelin itselleni tilata mekon. Aivan ihana meidän vauvalle kesäksi. Ihana farkkutakki. Meidän esikoisen jalkaan kanssa tällaiset. Molemmat on kyllä pesua vailla, mutta sehän ei ole homma eikä mikään. Sitten tää iso paketti. Tää on itse asiassa ainut tällainen vaatepaketti, minkä mä oon ostanut. Täällä on vaikka mitä. Ensimmäistä kertaa meillä on kesällä pieni vauva. Joten vauva tarvitsi ehdottomasti kesävaatetta. Täällä on shortseja. 3 shortsit vauvalle. Tosi siisti kuntosi. Siis nää on ihan uudet. Vähän paitoja. Mutta siis ei ollut kallis tämäkään. Nyt on niinku kerralla kaikki kesävaatteet. Ja sitten on 2 farkut vielä. Täällä samassa paketissa oli esikoiselle 2 kesävaatetta. Ihanat shortsit. Mä itse asiassa muistin, että täällä piti olla vaan hameita. Täällä olikin 1 tällaiset tosi kauniit, vähän pellavatyyppiset shortsit. Onks nääkin shortsit? On.
Siis nää on ihan tosi siistit. Vähän likaset, mutta muuten ei kyllä niinku käytön jälkiä näy. Mitkä oli lempparit? Pantsit ja nämä. Noni, katotaas. Täällä on kasvihuone. Paketit. Sitten jonkun pitäisi nää vielä kantaa tonne kasvimaalle ja tutustua, että kuinka tää oikein niinku kasataan. Oh jee. Ehkä siitä vielä joskus kasvihuone tulee. Pukeeko se sisko sulle täällä housuja? Nukuit sä aika hyvin. Just heräsit. Sitten vielä saunaan. Mä sain synttärilahjaksi tän Noan ilmakihartimen, missä on nää vähän kuin Dysonin airwrap-tyyliset nää kiharusosat. Mä ajattelin nyt testata, että miten nää pysyy yön yli. Mä oon kerran tehnyt tällä kiharat. Tää on nyt toinen kerta, kun mä koklaan. Viimeksi mä tein niinku päivällä ja ne pysyy kyllä hyvin, mutta nyt on ilta. Mutta mun täytyy saada hiukset kuivattua, niin mä ajattelin, että testataan tällä. Kas, näin. Nukuttiko hyvin? Hyvää huomenta. Oi ei. Eiliset kiharat näyttää yllättävän hyvältä. Nyt tosin saa hiukset vielä mennä hetkeksi ponnarille takaisin, koska me lähdetään ulkoileen. Eilen meni oikeastaan varmaan ensimmäistä kertaa vauvan kanssa ilta vähän tavallista myöhemmäksi. Hän tosiaan sit heräsi vielä kesken mun hiusten kuivauksen. Ja sitten se nukkumaan käyminen olikin vähän haastavaa. Hän oli vähän tyytymätön ja jouduin häntä vähän sitten täällä kanniskelemaan. Mutta siitä huolimatta mä nukuin tosi hyvin. Mä heräsin aamulla ekan kerran jo 5:00 ihan pirteänä, mutta nukuttiin sitten vielä hetki. Nyt on aamutoimet tehty ja esikoinen on lähetetty eskariin ja me mennään isompien lasten kanssa ulos. Mulla on tosi energinen olo. Mulla on oikeastaan ollut synnytyksen jälkeen niin melkein koko ajan, vaikka mulla oletettavasti on raudan puutetta, niin silti mä nukun hyvin, joten mulla on energinen ja jakseva olo. Ja mä ylipäätään koen, että synnytyksestä palautumisen ja oman jaksamisen kannalta se riittävä uni on oikeasti ihan ehdoton, ja siksi mä menen aikaisin nukkumaan joka ilta. Siitä en tingi, mä en tee iltaisin enää mitään. Tai vietä sitä omaa aikaa niin kuin moni muu, vaan mä menen ihan oikeasti nukkumaan. Mä laitoin tähän sosekeittoon pataattia, porkkanaa ja sipulia. Sitten mausteita ja vähän kermaa. Ja päälle tietysti raijuustoa. Ihan maailman simppelein arkiruoka, mistä ainakin meidän lapset tykkää. Me ollaan täällä lenkillä. Täällä on vaan yllättävän kylmä, piti ihan kaivaa pipoa päähän. Tuulee aika kovaa. Pia. Mä kävin tänään kynsihuollossa. Nyt on kynnet taas mintissä ja hetki omaa aikaa. Ilta meillä sit menikin ulkona pihahommissa. Niitä nimittäin kyllä riittäisi niin paljon kuin vaan ehtisi ja jaksaisi tehdä, mutta ihan kaikkien ei näiden lasten kanssa repeä. Nyt me aletaan tässä pikkuhiljaa rauhoittuun iltatoimille. Väsähit sä nyt siihen. Tänään on hela torstai. Me ollaan lähdössä lasten kanssa käymään vähän asioilla. Haetaan tarvikkeita ainakin äitienpäivä askarteluihin ja vähän ehkä kukkia. Orvokkeja aatterin istuttaa. Meillä on ollut tänään tosiaan vapaa päivä lapsilla, kun on pyhäpäivä, niin ollaan kotona puuhasteltu ja leikitty.
Mä innostuin nyt myös sovittaa nämä mun Vinteristä ostamat mekot. Tää vaikuttaa kyllä tosi kivalta. Mä luulen, että mä ehkä laitan tän sitten vauvan ristiäisiin. Ja sitten tässä on tää toinen. Tääkin on kyllä tosi kiva. Tää on aika reilusti lyhyempi kuin toi ensimmäinen. Ja pitkillä hihoilla. Voi olla, että mulle iskee ehkä valinnan vaikeus, että kumman mä haluan laittaa. Nyt kuitenkin mekon sijaan päälle ihan normi vaatteet, valkoinen teepaita ja farkut. Aika klassinen kevät asu. Tällä viikolla jaksettu tehdä iso kauppareissu, niin tuntuu, että joka päivä saa hakea lähikaupasta jo. Ensi viikolla on sitten pakko alkuviikosta käydä isossa ruokakaupassa tekemään isot ostokset kerralla, koska meillä on ensi viikolla ne ristiäiset, niin nyt pitää tehdä kunnon kauppalista, että mitä meiltä oikeasti puuttuu ja mitä niihin ristiäistarjottaviin vielä tarvitaan. Vastattiin vauvan ristiäisiin dominoita. Tänään meni reissu yksin. Ei, miksi mä oon ottanut väärää salaa? No, mutta joo. Tänään meni yllättävän kivasti yksin kolmen lapsen kanssa, koska sitähän ei ikinä voi tietää, kun näiden kanssa johonkin lähtee, että miten se sujuu, meneekö hermot vai onnistuuko, mutta tänään onnistui. Me käytiin kahdessa kaupassa puutarhaostoksilla ja sitten vielä ruokakaupassa. Jos me nyt pärjättäis ensi viikkoon. Musta tuntuu, että mä ostin eilen vaan kaikki leivonta asioita. Ja nyt mä niinku näihin mä ajattelin, näihin pieniä ainakin näitä korvokkeja. Tähän mä oon. Lapias. Me ollaan oltu koko ilta taas ulkona. Ja nyt mä tulin tekemään lapsille iltapalaa. Tää lapsiarki on yhtä syömistä ja nukkumista. Ja me ajateltiin nyt ottaa ihan kevään ekat iltapalat terassilla. Keväässä on ehdottomasti se hyvä puoli, että kun ollaan aamustiltaan ulkona ja parhaimmillaan syödäänkin ulkona, niin ainakin koti pysyy edes hetken, edes vähän siistimpänä, niin aion käyttää kyllä tilaisuuden hyödyksi. Eli nyt iltapalat ja sit taas unille. Ja musta tuntuu myös, että mä päätän tän videon nyt tähän. Mä en tiedä, oliko tässä niinku mitään päätä eikä häntää, mutta ainakin pääsitte kurkistamaan vähän niinku realistisesti meidän lapsiperhearkea.